Aivan aluksi ajankohtaisen kakkosen eilisiltaiseen kannabiskeskusteluun. Siitä jäi elämään yhteen ja toista muun muassa kysymys siitä, pitäisikö lievien huumeiden käytön rangaistavuus poistaa. Mutta tantereelle jäi myös nolostunut Jari Sarasvuo, joka osallistui tuohon keskusteluun Twitterissä. Tervetuloa studioon, Jari Sarasvuo. Kiitos paljon. Panit liikkeelle viestiä, jossa pilkkasit yhtä TV-keskusteluun osallistunutta ja sait heti peräsi samanhenkisiä kiusaajia. Miksi piti pilkata keskustelijan ulkonäköä? En ole pilkannut ketään, eikä kukaan ole kiusannut ketään. Olen keskustellut Tuomas Lustigin kanssa tänään ja jos luet ne twiitit, niin ei siellä häntä ole pilkattu, eikä varsinkaan kiusattu. Tämän A2-illan ympärille on syntynyt tämmöinen alakulttuuri. Ja siihen alakulttuuriin kuuluu se, että tämä Twitter-yleisö osallistuu. Ja siellä sitten heitetään erilaisia läppiä, hyviä ja huonoja. Ja eilen kävi semmoinen todella nolo vahinko, että sinne syntyi tämmöinen hahmo, pipopäähahmo, josta me kaikki innostuimme, koska se oli meistä, no, siinä oli tämmöisiä kulttiominaisuuksia, me halusimme sitä nostaa ja toivoimme sitä ruutuun. Ja se tunnelma vei mennessään, tämä karnevaalitunnelma. Ja sitten kun paljastui, että hänellä onkin sairaus, niin välittömästi sen jälkeen minä, Tuomas Embuske ja ukko muita, me pyysimme anteeksi ja häpesimme tekoamme. Mutta se emme kiusanneet. Se alkoi siis kuitenkin. Katsotaan, mitä sanoit. Luetaan viestejä alhaalta ylöspäin tuossa lähetysjärjestyksessä. Mäkin vähän epäilen pipopäätä, mutta se ei ole puhunut vielä. Diagnoosi ei ole vielä valmis. Nyt perkele pankaa se pipopää lähikseen ja ääneen. Meillä on oikeus tietää. Pipopaa avasi pelin. Maali saman tien. Mihin mun pitäisi kommentoida? Selvä. Kyllä se sävy on ihan selvä. Miksi takerruit tähän yhteen keskustelijaan? Vaikka hän ei ollut ehtinyt juuri sanoa mitään. En takertunut ja jos vaivautuisit lukemaan niitä twiittejä ihan oikeasti avoimin sydämin, niin kuin lupasit mua tänne houkutellessasi, niin sulle olisi paljastunut, että A, kannatan kannabiksen dekriminalisaatiota ja kannabiksen lääkekäyttöä. Nyt tämä lähti siitä, että me pohdimme siellä, että mahtaako yleisössä olla ketään, joka olisi pilvessä. Tämä Sanna-diagnoosi liittyy siihen, että olisiko se kukaan ollut pilvessä. Ei siinä ollut pahaa tahtoa. Sitten mä soitin varmuuden vuoksi Tuomas Embuskelle, Salla Paajaselle, Marja Veitolalle ja myös Tuomas Lustigille, jota kohtaan minä katson tehneeni väärin. Se oli asiatonta minulta. Jos olisin tiennyt, että hänellä on sairaus, en tietenkään olisi osallistunut millään tavalla hänen kommentointiin. Hän oli meidän mielestä riemastuttava hahmo. Me halusimme nostaa häntä niin kuin siihen alakulttuuriin kuuluu. Se oli virhe. Mä häpeän sitä. Ja se virhe olisi jäänyt syntymättä, jos meillä olisi ollut tieto siitä lääkekannabiksen käytöstä. Oletetaan nyt, että tämä pilkkaamasi henkilö olisi ollut aivan tavallinen. Miksi sä käytät tuommoista termiä kuin pilkkaamasi henkilö, kun mä juuri äsken totesin. Itse olet myöntänyt, että pilkkasit. Mutta oletetaan, että tämä henkilö, jota kommentoit, olisi ollut tavallinen pössytteleva kansalainen. Niin millainen oikeus sinulla yleensä ottaen on alkaa riepotella ihmistä ja alkaa häntä julkisesti epäillä hänen mielensä häirintyneisyyttä. Niin kuin mielen häirintyneisyyttä. Niin kuin tiiteissä ihan selvästi tulee. Hetkinen, miten hänen mielensä on minun mielestäni häirintynyt? Noissa tiiteissä. Mä puhuin hänen kanssaan äsken. Mä voin vakuuttaa, että ei siellä ole minkäänlaista mielenhäiriötä. Mutta sinun tiiteissä. No voitko lukea sieltä sen kohdan, missä mä totean, että hänellä on mielenhäiriö. Mä luin ne jo. Mutta Jari Sarasvuo, mitä opit Twitteristä? Mä opin ensinnäkin sen, että ei mun pidä osallistua julkisuuden henkilönä A2-illan karnevalisointiin, eikä mulla ole oikeutta kommentoida ihmisiä, koska se johtaa juuri tämmöiseen. Sä kutsut ihmistä kiusaajaksi tai pilkkaajaksi tai väität hänen puhuneen jonkun mielenterveyshäiriöstä. Mä soitin muuten Tuomas Lustigille, pyysin anteeksi. Sä elät tästä, totta kai se on sun juttus. Ja se, että sä synnytät luottamussuhdetta tänne minua pyytäessäsi, sun pitäisi olla se mittainen nyt. Ja siitä puhuttiin, mistä aiottiin. Paljon kiitoksia, Jari Sarasvuo. Kiitos.